No niin, huomenta. Toivottavasti mun ääneni kuuluu. Ää, Tervetuloa Diabetesliiton aamukahveille. Tänään taas perinteinen 8–9 ajankohtaisasioita. Ja meillä tänään kiva ohjelma, eli kuullaan kuntoutuksen avaimista. Ja sitten meillä on Paraisten sote-keskuksesta Varhalta diabeteshoitaja Karita Niemistö, ja hänen aiheenaan tyypin 2 diabetes ja lihavuus. Ja sitten kerron teille lyhyesti digihoitokokeiluista, mitä se voi tarkoittaa teidän töissä, mistä on kyse. Ja sitten käydään lyhyt tämän vuoden Diabetesliiton ajankohtaiskatsaus tapahtumiin ja sitten päästään hyvissä ajoin eteenpäin. Mutta tervetuloa kaikille linjoille. Mun kelloni näyttää vielä minuuttia vaille, eli odotetaan ihan hetkinen, että kaikki ehtii mukaan. Eli tosiaan niin nyt kello löi 8 ja tervetuloa kaikille, jotka olette mukana. Ja tosiaan niin ihan ensimmäisenä mun nimi on Elina Pimiä, olen Diabetesliiton lääkäri ja sanon nyt heti, jotta ei jää sanomatta, että tämä koulutus tallennetaan ja tullaan poistamaan tästä tallenteesta osallistujien nimelista, mutta jos haluat kysyä esittäjältä esityksen lopuksi, niin huomioithan, että se sinun kysymyksesi jää tallenteeseen ja tallenne on sitten 2 viikkoa käytettävissä ja lähetetään ammattilaisverkoston tilaajille. Ja tosiaan tallennus on käynnissä ja osallistumalla tähän koulutukseen tai tilaisuuteen, niin hyväksyt sen, että osallistumisi sikäli tallettu. Tervetuloa tosiaan vielä kerran minun puolestani ja näette tuon ohjelman tässä ja tosiaan haluan vielä kertoa myöskin, että mikäli sinulla tai kollegalla siellä työpaikalla on mielenkiintoinen oma kehittämishanke tai muuta kerrottamaa sieltä omalta hyvinvointialueelta tai muulta työpaikalta, niin ihan rohkeasti saa olla minuun elina.pimia@diabetes.fi yhteydessä. Eli tosi mielellään ei vaan puhuta täällä pelkästään Diabetesliiton ihmiset, vaan haluttaisiin pitää tämä semmoisena vertaiskehittämisen yhtenä muotona. Eli tämähän on sieltä diabetespolkujen digikehittämisestä aikanaan lähtenyt tämä ammattilaisverkosto sitten laajentumaan. Tosi hienoa, kun olette paikalla. Mutta hei, pidemmittä puheitta, niin meidän agendassa on seuraavana kuntoutuksen avaimet, uusi työkalu tuen tarpeiden tunnistamiseen. Ja meillä on ilo saada johtaja Sari Koski Diabetesliiton kurssit ja asiantuntijapalveluista meille asiasta kertomaan. Niin Sari, ole hyvä. Kiitos Elina. Mä jaan nyt näyttöni teille, kun mä yritän tässä vähän pomppia eri asioiden välillä, niin katsotaan miten tämä toimii. Vielä kun saisi ton näyttötilaan, niin noniin, nyt näkyy. Joo. Eli kiitos, kun sain tulla esittelemään teille tätä meidän kuntoutuksen avaimet. Se on siis verkkotyökalu diabetesta sairastaville itselleen kuntoutuksen ja tuen tarpeen arviointiin. Ja te saatte myöhemmin nähtäväksi nämä diat, ei tarvitse opiskella tätä, mutta tässä on tämä meidän hankkeen koko eteneminen. Eli me ollaan aloitettu tuolla noin 2 vuotta sitten ja silloin ollaan lähdetty tekemään kirjallisuuskatsausta diabeteskuntoutuksesta, sopeutumisvalmennuksesta, tutustuttu muunlaiseen tausta-aineistoon ja sen tausta-aineiston perusteella rakennettiin sellainen alustava malli tästä kuntoutuksen avaimista. Sen jälkeen me sitä alustavaa mallia, alustavaa rakennetta, niin vertaiskehitettiin diabetesta sairastavien kanssa. Meillä oli tällaisia fokusryhmäkeskusteluita. Keskustelutettiin 4 ryhmässä. Meillä oli nuoria,
Sitten meillä oli työikäisiä ja ikääntyneitä sekä tyypin 1 että tyypin 2 diabetesta sairastavia. Ja niiden fokusryhmäkeskustelujen perusteella meille valkeni se, että näiden eri ryhmien käyttämät käsitteet ja kieli ja se arkimaailma on toki niin erilaista, että me ei voida tehdä yhtä yhteistä polkua kaikille, vaan sen jälkeen me päädyttiin siihen, että tulee 3 eri polkua. Tulee nuorille, työikäisille ja sitten eläkeikäisille. Ja siitä sisältöjen kehittämisellä jatko sitten moniammatillinen ammattilaistiimi. Me muodostettiin erilaisia tiimejä näiden polkujen ympärille ja lähdettiin sieltä kehittämään sitten sisältöjä. Sisältö muodostuu tämmöisistä peruskysymyspatteristoista, jossa sitten on lisäksi nuorille omia kohdennettuja kysymyksiä ja sitten eläkeikäiselle omia kohdennettuja kysymyksiä ja yksi sisältöaluekin siellä kokonaan vaihtuu. Sitten kun on täyttänyt sen kuntoutuksen avaimet, niin sieltä saa henkilökohtaisen palautteen sekä osa-alueittain että kokonaispalautteen, vinkit ja linkit käyttäjälle. Ja sitten sinne on laitettu muutama kysymys, joiden kautta se tunnistaa, että saattaisi olla tarvetta kuntoutukseen. Ja sitten sieltä tulee kehotus olla yhteydessä omaan hoitopaikkaan. Mutta katsotaan sitä työkalua. Jaha, nyt ei jaakaan sitä suoraan. No niin, eli sitten mennään täältä katsomaan työkalua. Tarkistan vielä, että näettehän te nyt työkalu. Kun mulla on hankalasti 2 näyttöä, niin mä en aina tiedä, mitä te näette. Mulla ei tällä hetkellä näy. Näettekö te mitään? Jaappa uudestaan. Poistin sen jaon. Ja No nyt näkyy. Yes. Eli näkyy Diabetesliiton verkkopalvelu. Ja se kuntoutuksen avaimet löytyy täältä tukea ja palveluita valikosta. Eli joko tästä väkäsestä tai sitten ihan menemällä tänne sivuille. Niin täällä on sieltä selvitä kuntoutustarpeesi. Päästään tällaiselle sivulle, missä kerrotaan, että mikä se kuntoutuksen avaimet on. Ja sitten kun sinne menee, niin se aukeaa tämän näköisenä. Eli aluksi sieltä valitaan, että minkä ikäinen on. Kun valitsee sieltä esimerkiksi tämän 25-67-vuotiaan, niin se kyllä neuvoo, että jos on työkyvyttömyyseläkkeellä tai muuta, niin saattaisi hyötyä myös näistä iäkkäämpien sisällöistä. Mennään nyt vaikka tänne 68-vuotiaaseen. Eli täällä ensiksi kerrotaan, että mitä osa-alueita täällä on. Täällä on fyysinen toimintakyky, mielekäs tekeminen, jonka tilalla tuolla nuorilla ja työikäisillä on työ, opiskelu ja diabetes. Sitten täällä on verkosto, mielen hyvinvointi, diabeteksen omahoito ja sitten tuolla on vielä elämänlaatu. Kohta tulee. Jokainen osa-alue sisältää 3-5 kysymystä, joista valitaan se, joka kuvaa sitä omaa elämäntilannetta parhaiten. Mutta katsotaan tässä pikaisesti. Eli ensiksi oli fyysinen toimintakyky. Kysytään, että suoriutuuko päivittäisistä toiminnoista. Niin nyt vastataan tänne jotakin. Mennään seuraavaan osioon. Ja jos tuntuu siltä, että tämä mielekäs tekeminen ei ole nyt sellainen, jota haluaisin tässä kohtaa tarkastella, niin tämän osion voi hypätä yli. Jos sen on hypännyt vahingossa yli, niin tästä pääsee takaisin, eli voi vastata, mutta jos on ihan varma, että haluan hypätä sen yli, niin voi hypätä. Sitten siellä on verkostot. Onko mahdollisuus kuulua merkitykselliseen ryhmään? Jokaisen tämmöisen väittämän tai kysymyksen alla on vähän avattu, että mitä se tarkoittaa, jotta osaa paremmin valita sieltä itselleen sopivan kohdan. Sitten vaikka mielen hyvinvointia. Nyt otetaan tänne vähän muutama semmoinen, joka arvioinnissa tuli palautetta jonkun verran siitä, että täällä on
muutamia tällaisia niin kuin negatiivisia kysymyksiä, mutta se johtuu siitä, että meillä on täällä pisteytys takana. Tämä ei osaa laskea, jos me laitetaan tähän, että diabetes vaikuttaa toiveikkuuden tunteeseen, koska se on silloin eri suuntainen väite kuin tämä tunnen oloni turvalliseksi. Niin nyt täytyy miettiä, että jos diabetes vaikuttaa toiveikkuuden tunteeseen, niin silloin ollaan vähän eri mieltä tästä asiasta. Sitten tämä diabeteksen omahoito, nyt ohitetaan sekin, mutta otetaan tuo elämänlaatu sitten vielä. Noin. Ja sitten sen jälkeen mennään katsomaan tuloksia. Eli se palaute tulee osa-alueittain. Ja nyt mä en näköjään onnistunut tekemään mitään osa-aluetta niin, että menisi kaikki hyvin. Eli tämä näyttää ensimmäisenä ne osa-alueet, joissa menee hyvin. Ja toisena osa-alueet, jotka saattaa kaivata huomioon. Mä yritin saada täältä sitä asiaa näkyviin, niin sen takia näköjään vastasi vähän liian huonosti. Mutta että sen jälkeen se kertoo, että mitkä saattaa kaivata huomioon. Eli tämä työkalu kertoo, että mä vastausten perusteella koen haasteita fyysisessä toimintakyvyssä ja että mitä kannattaa tehdä. Täältä voi lukea lisää ja myös etsiä täältä erilaisia linkkejä, että mistä pystyy löytämään lisää tietoa, lisää apua siihen omaan arjen tilanteeseensa. Verkostot koettiin tuossa meidän arvioinnissa, niin osa koki, että tämä verkostot oli suht turha täällä, että he ei kokenut tätä tärkeäksi osa-alueeksi, kun taas osa koki tämän erittäin tärkeäksi osa-alueeksi. Mielen hyvinvointi ja elämänlaatu. Sen jälkeen tämä kertoo, että mitkä osa-alueet mä olen ohittanut. Eli tästä mä voin mennä takaisin sinne, jos tuntuu sittenkin siltä, että kyllä tämä olisi ehkä kiva. Sitten täältä voi ladata vastaukset ja palautteen PDF-tiedostona. Ja täällä on sitten tämä. Eli vastausten perusteella nyt herää ajatus, että saattaisin hyötyä kuntoutuksesta. Ja kerrottu, että kuntoutustarpeen arvioinnin tekee hoitava lääkäri tai työterveyshuollon lääkäri. Et kannattaa keskustella asiasta lääkärin tai sitten hoitajan, diabeteshoitajan kanssa. Ja sen lisäksi me sitten kysytään vielä palautetta tästä, jos on antaa. Mutta sen jälkeen mennään takaisin tänne esitykseen. No niin. Eli tälle kuntoutuksen avaimille tehtiin myös ennakoiva vaikutusten arviointi. Kuntoutussäätiö teki sen ja ennakoivalla vaikutusten arvioinnilla arvioitiin, että millaista hyötyä tästä verkkotyökalusta voi olla kohderyhmälle ja mitä hyötyjä ja vaikutuksia tämän verkkotyökalun laajempi käyttöönotto voisi tuottaa. Siinä arvioinnissa tehtiin kyselyitä ja haastatteluja tämän verkkotyökalun pilottikäyttäjille. Eli tuolla verkkotyökalun lopussa oli sellainen linkki. Siellä missä nyt on, että anna palautetta, niin siellä oli, että osallistu pilottitutkimukseen. Sen lisäksi tähän työkaluun pyydettiin muutamia terveydenhuollon ja sosiaalihuollon asiantuntijoita tutustumaan ja sen jälkeen asiantuntijoille tehtiin haastatteluja. Ja sen hankkeen aikana kerättyä sitä arviointitietoa niin hyödynnettiin tämän verkkotyökalun viimeistelyyn. No mitä tuloksia tästä arvioinnista tuli? Niin sekä diabetesta sairastavat että ammattilaiset kokivat, no tuossa lukee kivat, mutta tarkoittaa, että kokivat verkkotyökalun selkeäksi ja helppokäyttöiseksi. Työikäiset diabetesta sairastavat koki merkityksellisimmiksi sisällöiksi mielen hyvinvoinnin ja fyysisen toimintakyvyn ja eläkeikäiset koki diabeteksen omahoidon ja mielen hyvinvoinnin. Eli mielen hyvinvointi nousi kaikilla tämän työkalun semmoiseksi merkityksellisemmäksi sisällöksi. Osa tähän tutkimukseen osallistuneista olisi halunnut lisää osa-alueita, esimerkiksi terveydenhuollon palveluiden toimivuuden ja sitten toinen oli haasteet ja huolet diabetesta sairastavan arjessa. Nämä on sellaisia, joita meidän pitää miettiä, että onko näille niin kuin laajempaa tarvetta. Et nyt me ollaan tuo perustyökalu saatu pystyyn, niin me pystytään sitä kehittämään. No, vastaajista puolet
koki, että ne ei juurikaan tai ei lainkaan hyötynyt työkalun käytöstä, ja sitten taas puolet koki hyötyneensä melko tai erittäin paljon. Tyypin 2 diabetesta sairastavat koki hyötyneensä selkeästi enemmän kuin tyypin 1 diabetesta sairastavat. Eli ne vastaajat, jotka koki hyötyneensä siitä verkkotyökalusta, niin kertoi, että työkalu auttoi tarkastelemaan laajasti omaa elämää ja hahmottamaan eri osa-alueita, omaa suhdetta diabeteksen hoitoon, pärjäämistä sairauden kanssa ja tuen tarvetta. Eli juuri sitä, mihin tarkoitukseen tämä verkkotyökalu tehtiin. Ne, jotka koki hyötyneensä työkalusta, niin niistä osa oli myös palannut takaisin tänne. He koki, että tämä antaa sellaisen hyvän sysäyksen elintapojen kehittämiseen. Osa oli alkanut liikkumaan enemmän, osa oli alkanut syömään terveellisemmin. Ja se verkostot-asia, mistä tuossa aikaisemmin mainitsin, niin oli sellainen, että se ei kyselyssä noussut merkityksellisimpien sisältöalueiden joukkoon, mutta sitten näissä haastatteluissa tuotiin esiin, että se oli sellainen, joka oli montaa herättänyt, että tämä olisi niin kuin omahoidon kannalta ja oman arjessa pärjäämisen kannalta tärkeä juttu. No sitten taas ne, jotka ei kokeneet hyötyneensä siitä verkkotyökalusta, niin toi avovastauksessa esiin sen, että se työkalu ei tarjonnut itselle uutta tietoa tai uusia näkökulmia, tai että ongelmana ei ole se tiedon puute, vaan se, että miten niitä asioita käytännössä saisi muutettua. Et osa koki, että heidän sairaus ja kaikkinensa elämä on kunnossa. Osa, jotka ei kokenut hyötyneensä, niin olisivat halunneet selkeästi vielä henkilökohtaisempaa neuvontaa, eli suoraa ohjausta. Siellä on nyt esimerkiksi liikunnasta, että oman kunnan liikuntamahdollisuuksia selvittää, niin he olisivat halunneet suoran ohjauksen, että missä se jumppa on tai muuta. No sitä me ei ainakaan tällä hetkellä pystytä sinne verkkotyökaluun lainkaan rakentamaan. Ne, jotka ei kokenut hyötyneensä, niin kertoivat myös, että he ovat sairastaneet jo niin pitkään, että heillä on semmoinen arkirutiini ja tuen tarpeet jo niin kuin sillai selkeitä. Heillä ei ollut nyt juuri mitään uutta, mihin he olisivat tuen tarvetta tai tukea tarvinneet tai kaivanneet. Heistä osa sanoi, että varmasti vähemmän aikaa sairastaneet, niin hyötyisi tästä enemmän. Ja sitten jos tulee jotain uutta, tulee uusia sairauksia tai jotain muuta, niin sitten he ajattelivat, että he voisivat uudestaan käydä sitä verkkotyökalua katsomassa. Eli se verkkotyökalu, niin kuin näitte, niin se on aivan vapaasti käytettävissä. Se ei vaadi mitään kirjautumisia. Selain ei tallenna itsessään mitään vastauksia. Eli jos ne omat vastauksensa haluaa saada talteen, niin ne kannattaa tulostaa tai tallentaa sieltä PDF-nä. Terveydenhuollon ammattilaiset kokivat, että tämä saattaisi olla diabetesta sairastavalle hyvä työkalu, etenkin sinne vastaanotolle valmistautumiseen. Että monesti siellä vastaanotolla kysytään, että minkälaista tai mitä kaipaa, niin tämä auttaisi tunnistamaan niitä keskustelun aiheita. No ylipäätään tämä meidän verkkotyökalun arviointi osoitti, että tämmöisen verkkotyökalun tapaista kokoavaa tilanteen kartoittamiseen hyödynnettävää itsearviointivälinettä diabetesta sairastavalle tai ammattilaiselle ei ole aikaisemmin ollut. Ja erityisesti ammattilaiset näki, että sen hyödyntäminen terveydenhuollossa voisi edesauttaa käypähoitosuosituksen toteuttamista ja tukea diabetesta sairastavan elintapoja ja omahoitoa. Kiitos kovasti mielenkiinnosta ja vastaan mielelläni kysymyksiin joko nyt tai sitten tuossa on mun sähköpostiosoite, että voitte laittaa sähköpostia. No niin, kiitos Sari. Ollaan tosi hyvin aikataulussa. Olisiko Sarille kysymyksiä? Voi kirjoittaa tai ihan ottaa äänellä kysymyksen. Sari, eikö niin, että
tarkoitus oli tosiaan, että ihminen voi käyttää tätä esimerkiksi ennen kuin tulee vastaanotolle, että tämä on niin kuin, ikään kuin omaan arvioon tarkoitettu, mutta mitäs jos asiakas on käynyt täällä ja saanut, niin sen PDF:n hän voi siis tarvittaessa ottaa vaikka omasta kännykästä esiin tai näin. Kyllä. Joo. Ja tämä on alun perin suunniteltu ihan ihmiselle itselleen sen oman ymmärryksen luomiseen, mutta että totta kai sitä kannattaa hyödyntää sitä sieltä tulevaa tietoa niin sinne vastaanotolle tullessa ja siellä keskustelussa. Joo. Ja tässähän oli Kela mukana yhteistyökumppanina, eikö niin? Joo, tai oikeastaan Kela rahoitti tätä hanketta, Joo. eli tämä on tehty Kelan kehittämisrahoituksella ja luonnollisesti kun sillä rahoilla tehdään, niin Kelan edustajat on tiiviisti mukana koko ajan. Tästä ollaan julkaisemassa loppuraportti siellä Kelan kuntoutusta kehittämässä sarjassa. Loppuraportti on tehty ja se on tällä hetkellä Kelan tarkastuksessa. Sisällöllisesti on hyväksytty, teknistä säätöä varmasti vielä tulee, mutta tässä kevään aikana tullaan julkaisemaan koko raportti. Hieno homma ja tosiaan niin Diabetesliiton sivuilta siis tämä jatkossa löytyy ja tänne voi ohjata. Siellä muutamalla osallistujalla heiluu mikki, eli ei ole äänet pois, mutta haluaisiko joku kysyä? Ilmeisesti ei. Heti meni mikit kiinni. Joo. Mutta hei, kiitos mielenkiinnosta. Joo. Ja tosiaan niin sari.koski@diabetes.fi voi toki laittaa myöhemminkin tästä sitten viestiä. Ja Himasen Outihan meillä Diabetesliitolla on tässä hankkeessa myöskin ollut tiivisti. Joo, kyllä. Projektin työntekijä. Niin, mennään eteenpäin ja niin kuin kerroin, niin musta on tosi hienoa, kun saadaan aina mielellään mukaan tätä valtakunnallista kehittämistä ja tutkimista ja meillä on ilo saada seuraavaksi puhujaksi Karita Niemistö, diabeteshoitaja Paraisten sote-keskuksesta Varhasta ja aihe on niinkin haastava kuin tyypin 2 diabetes ja lihavuus ja Karita, tervetuloa, ole hyvä, the floor is yours. Kiitoksia ja huomenta munkin puolesta ja tämä on aina tämä kaikista jännittävin osuus, että kuuluuko ääni ja näkyykö jako? Kyllä, kaikki kunnossa, ole hyvä. No niin, loistavaa. Mä pistän kyllä kameran tästä pois, että sitten ei mene niin paljon sitä kaistatilaa, mutta oikein hyvää huomenta munkin puolesta. Mä olen tosiaan Karita Niemistö ja työskentelen diabeteshoitajana täällä Varhan alueella täällä meidän kauniissa saaristokaupungissa Paraisilla ja TK-puolella täällä diabetesvastaanotossa. Eli tyypin 2 diabetes ja lihavuus ja mitä me aina ei ihan nähdä. Eli tietoa tyypin 2 diabeteksesta ja lihavuudesta meillä on tällä hetkellä enemmän kuin koskaan. Meillä on tutkimuksia, meillä on hoitosuosituksia ja meillä on runsaasti erilaisia hoitomalleja, mutta silti se sairauden määrä niin kuin kasvaa. Ja tämmöistä ristiriitaa on vähän vaikea sivuuttaa. Me tiedetään varsin hyvin, että miten tyypin 2 diabetesta pitäisi hoitaa. Me kaikki tiedetään ne riskitekijät, me tiedetään lääkitykset, me tiedetään elintavat ja me tiedetään hoitopolut ja ne on myöskin meidän potilaille tuttuja. Eli kyse ei ole siis tiedon tai osaamisen puutteesta. Mutta silti siellä meidän arjessa, siellä hoitotyössä, niin nämä tulokset jää usein vajaiksi. Ja potilaat väsyy ja me ammattilaisetkin saatetaan niin kuin turhautua. Ja monesti me annetaan niin kuin selitykseksi, että se on niin kuin motivaation puutetta tai sitä, että se tieto, mitä me annetaan sille potilaalle, ei muutu toiminnaksi. No, nämä selitykset on ehkä kuitenkin vähän liian niin kuin yksinkertaisia siihen nähden, että mitä me vastaanotolla niin kuin nähdään. Eli keskeinen kysymys ei ole se tiedon puute,
vaan se, ettei se tieto yksin riitä siinä tilanteessa, missä se biologia ja arjen realiteetit ja kaikki ympäröivät rakenteet vetää niin kuin kaikki eri suuntiin. Ja kun ihminen tietää, että mitä pitäisi tehdä, mutta se keho ei reagoi odotetusti ja meidän hoitojärjestelmä tarjoaa samoja ratkaisuja yhä uudelleen, niin syntyy kuilu sen meidän tiedon ja todellisuuden välille. Ja tätä kuilua mä ajattelin, että me vähän tarkasteltaisiin. Lihavuuden ja tyypin 2 diabeteksen yhteys kuvataan usein aika yksinkertaisesti. Paino nousee, niin verensokeri nousee. Ja todellisuudessahan taustalla on paljon monimutkaisempi semmoinen biologinen kokonaisuus. Et kun rasvakudos ei ole pelkkä varasto. Erityisesti se vatsaontelon sisäinen rasva toimii semmoisena aktiivisena aineenvaihduntaelimenä, eli se vapauttaa niitä rasvahappoja ja ylläpitää semmoista matala-asteista tulehdusta, sekä sitten myöskin heikentää sitä insuliinivaikutusta. Ja kun lihavuus on kehittynyt, niin se keho ei jää odottamaan semmoista tilannetta, että se korjaantuisi. Se alkaa sopeutua. Ja hormonien, kuten insuliini ja leptiinin viestit muuttuu ja se energian säätely myös alkaa muuttumaan. Ja tämän vuoksi puhutaan semmoisesta metabolisesta heterogeenisyydestä. Eli se tarkoittaa sitä, että lihavuus ei ole aineenvaihdunnallisesti kaikilla samanlainen. Että se rasvan sijainti, ne tulehdusaktiivisuus ja insuliiniresistenssin aste voi vaihdella tosi paljon. Eli 2 saman BMI:n omaavaa potilasta voi olla aineenvaihdunnallisesti ihan erilaisissa tilanteissa. Ja tyypin 2 diabetes kun ei synny yhdestä tapahtumasta, vaan semmoisesta pitkään jatkuneesta aineenvaihdunnan ylikuormituksesta. Ja siksi sitä hoitoa ei mun mielestä voi tarkastella pelkästään niin kuin verensokerin kautta, vaan semmoisena koko biologisen kokonaisuuden näkökulmasta. No, tyypin 2 diabeteksen ja lihavuuden yhteydessä, että yksi usein vähän vähemmälle huomiolle jäävä tekijä on aivojen rooli siinä energiasäätelyssä. Me tiedetään, että nälkä ja kylläisyys ei synny pelkästään siellä vatsassa tai siellä rasvakudoksessa. Että aivot säätelee jatkuvasti sitä energiatasapainoa niin kuin useiden hormonien ja hermoston signaalien kautta. Mutta tyypin 2 diabeteksestä säätely muuttuu. Että ne kylläisyysviestit voi heikentyä ja nälkää lisäävät signaalit voimistuu. Ja samalla kun yritetään sit myöskin sitä painonlaskua, niin se voi käynnistää taas puolustusreaktion. Eli nälkä lisääntyykin ja energiankulutus vähenee. Ja tämä on mun mielestä tärkeää, että meidän ymmärtää siinä kliinisessä työssä. Että kyse ei ole pelkästään tahdonvoimasta, vaan biologisesta säätelyjärjestelmästä, joka pyrkii niin kuin ylläpitämään sitä energiatasapainoa. No kun me puhutaan tyypin 2 diabeteksestä, niin me käytetään sanaa insuliiniresistenssi vähän niin kuin se olisi yksi ilmiö. Mutta todellisuudessahan kyse on useista samanaikaisista häiriöistä eri elimissä. Me tiedetään, että maksassa insuliinikyky hillitä sitä sokerin tuotantoa heikkenee, jolloin se maksa vapauttaa sitä sokeria sinne verenkiertoon myöskin paaston aikana. Ja tämähän meillä sitten näkyy potilailla niillä kohonneina paastosokeriarvoina. No lihaksissa se sokerin siirtyminen soluihin heikkenee, mikä vaikuttaa sitten taas siihen niin kuin vuorokauden siihen sokeritasapainoon. Ja me tiedetään, että rasvakudoksessa insuliiniresistenssi lisää niitä rasvahappojen vapautumista ja ylläpitää sitä matala-asteista tulehdusta. Mutta myöskin sillä keskushermostolla on se tärkeä rooli energiansäätelyssä. Ja just näillä aivojen insuliinisignaloinnit, nämä muutokset voi vaikuttaa myöskin sitten siihen nälän ja kylläisyyden säätelyyn sekä siihen energian saatiin. Ja kun nämä kaikki tapahtuu yhtä aikaa, niin yksittäinen hoitokeino ei yleensä riitä. Ja siksi tyypin 2 diabeteksen hoito ei perustu niin kuin pelkästään yhteen ratkaisuun, vaan siihen kokonaisuuteen.
missä sen hoidon pitäisi kohdistua näihin useisiin niin kuin mekanismeihin. Ja siinä kohtaa se yksilöllisyys on välttämätöntä. No, HbA1c on meille tärkeä ja tuttu mittari. Ja se kertoo niin kuin se on semmoinen olennainen osa sitä hoidon seurantaa. Mutta se kuvaa vaan sitä yhtä osaa siitä kokonaisuudesta. Et vastaanotolla meillä voi olla tilanteita, että missä se HbA1c on ihan tavoitealueella, mutta se potilas ei silti voi hyvin. Et se potilas voi silti kertoa siitä jatkuvasta nälästä ja painon noususta ja siitä, että se hoito kuormittaa sitä arkea paljon. Ja tämä muistuttaa sitten taas siitä, että ne labra-arvot ei välttämättä kerro sitä koko tarinaa. Ne kuvaa sitä sokeritasoa, joo, mutta ei esimerkiksi sitä nälänsäätelyä, sitä hoitoväsymystä tai sitä, kuinka kuormittavalta se hoito sit potilaasta tuntuu. Et HbA1c on tärkeä mittari, mutta se ei yksin riitä niin kuin kuvaamaan sitä hoidon onnistumista. Ja kuten tuossa aikaisemminkin tämä ollaan nyt käyty läpi, niin tyypin 2 diabetes ei tosiaan synny siitä yhdestä tapahtumasta, vaan siitä pitkään jatkuneesta aineenvaihdunnan ylikuormituksesta. Ja siksi sitä ei voi pelkästään tarkastella sen verensokerin kautta, vaan semmoisena kokonaisena se on biologisen kokonaisuuden näkökulmasta. No vaikka sitten tämä biologinen säätely vaikuttaa siellä taustalla, niin arjen haasteet on usein vielä konkreettisempia. Useimmat tyypin 2 diabetesta sairastavat tietää varsin hyvin, että mitä heidän pitäisi tehdä. Harvoin kyse on siitä, ettei missään olisi puhuttu ravitsemuksesta tai liikunnasta, mutta se haaste liittyykin usein siihen kuormitukseen. On pitkittynyt stressi, univaje, vuorotyö, mielenterveyden kuormitukset, ne kaikki vaikuttaa siihen arjen muutoksiin hyvin paljon. Eli periaatteessa niin kun elintapamuutos vaatii käytännössä semmoista ylijäämäenergiaa. Ja ylijäämäenergialla en nyt tarkoita tässä niin kun kaloreita, vaan sitä toimintakykyä, sitä aikaa, jaksamista ja sitä potilaan kykyä suunnitella sitä arkea, tehdä niitä valintoja, jaksaa myöskin vastoinkäymisiä. Ja sitten hänen pitää myöskin pitää niitä muutoksia yllä päivästä toiseen. Ja jos nämä voimavarat on vähissä, niin eihän se tieto yksin riitä muuttamaan sitä käyttäytymistä. Siksi elintapamuutos ei tapahdukaan missään tyhjiössä. Se tapahtuu aina siinä potilaan omassa arjessa ja siinä ympäristössä, jossa hän elää. Tämän kysymyksen olen laittanut ihan tarkoituksella vähän provosoivasti. En siksi, että etsittäisiin mitään syyllisiä, mutta ehkä ennemminkin siksi, että pysähdyttäisiin niin pohtimaan, että millaisesta ajattelutavasta käsin tyypin 2 diabetesta ja lihavuutta me usein tarkastellaan. Että sen hoitoketjun katkeaminen paikannetaan helposti siihen potilaaseen. Että puhutaan motivaation puutteesta tai siitä, että hän ei ole niin kuin sitoutunut hoitoon. Nämä näkyy siinä arjessa, mutta niin kuin varsinainen kysymys ehkä onkin, että miksi se muutos on niin vaikeaa. Motivaatioon vedotaan niin kuin olettaen usein, että sillä potilaalla olisi niin kuin riittävästi voimavaroja ja että se keho toimisi neutraalisti. Mutta todellisuudessahan lihavuus ja tyypin 2 diabetes, nehän muuttaa jo sitä koko konseptia, niin varsinkin sen nälän ja kylläisyyden ja energiankulutuksen ja insuliinin säätelyssä. Siksi kysymys ei liity vain niin kuin elintapoihin, vaan myös siihen biologiaan ja niihin rakenteisiin. Potilaallahan on oma roolinsa siinä hoidossa, mutta ei se vastuu voi yksin olla hänellä. Jos kehon säätely sekä hoitoympäristö vaikeuttaa sitä muutosta, niin tällöin myös se hoidon näkökulman
olisi ehkä hyvä muuttua. Et sen sijaan, että me kysyttäisiin, että miksi potilas ei onnistu, niin kysyttäisikin, että mitkä tekijät tekee siitä onnistumisesta vaikeaa ja mitä niille voidaan tehdä. Kun se hoitoketju katkee harvoin yhdessä kohtaa tai yhden ihmisen takia. Et useimmitenhan se tapahtuu niin kuin vähitellen ja lähes huomaamatta. Ja yksi keskeinen tekijä tässä on stigma. Se on usein näkymätön, mutta kumminkin vaikutukseltaan niin kuin voimakas ilmiö. Tyypin 2 diabeteksen ja lihavuuden yhteydessä niin stigma ei välttämättä ole täysin suoraa. Että se näkyy pikemminkin sieltä rivien välistä tulevina viesteinä. Ja semmoisena ajatuksena siitä, että sairaus olisi voitu estää, jos olisi toimittu toisin. Ja tämä ajatus toimii helposti myöskin semmoisena moraalisena leimana. Ja se asettaa lihavuuden sekä tyypin 2 diabeteksen eri asemaan kuin monet muut pitkäaikaissairaudet. Ja potilas myöskin aistii tämän nopeasti. No, stigman vaikutus ei jää asenteisiin. Se voi näkyä myöskin siinä hoitoon sitoutumisessa, siinä hoitoväsymyksessä ja siinä, että kuinka turvalliseksi se potilas kokee nämä meidän hoitokontaktit. Ja siksi tämä onkin meille ammattilaisille mun mielestä tärkeä pysähdyksen paikka. Et stigma ei ole vaan niin kuin mikään yhteiskunnallinen ilmiö, vaan se voi näkyä myös niissä hoitokäytännöissä, meidän sanavalinnoissa ja meidän odotuksissa. Ja pienetkin muutokset siinä, että miten me puhutaan, miten me kuunnellaan ja miten me asetetaan niitä tavoitteita, voi vaikuttaa suoraan siihen, että miltä se hoito potilaasta tuntuu ja miten hyvin se lopulta toimii. No, stigma näkyy myös siinä, että miten eri hoitokeinoihin suhtaudutaan. Erityisesti painoon vaikuttava lääkitys saattaa herättää usein tunteita ihan myös meidän ammattilaisten keskuudessa. Ja siksi onkin ehkä ihan hyvä sanoa tämä ääneen, että lääkitys ei ole mikään helppo tie. Sen tarkoitus ei ole korvata mitään elintapamuutoksia, vaan vaikuttaa niihin biologisiin mekanismeihin, jotka ylläpitää sitä nälkää ja insuliiniresistenssiä ja sitä painon puolustusreaktiota. Monelle tyypin 2 diabetesta sairastavalle se lääkitys voi tarkoittaa niin kuin ensimmäistä kertaa sellaista tilannetta, että missä se keho ei enää työskentelekään sitä hoitoa vastaan. Että nälkä hellittää tai kylläisyys tulee helpommin. Mutta on tärkeää silti erottaa 2 asiaa. Että lääkitys ei tee muutosta sen potilaan puolesta, mutta se voi tehdä sen muutoksen mahdolliseksi. Eli se luo sen biologisen tilanteen, jossa näitä elintapamuutoksia on realistista toteuttaa. Ja siksi sen lääkityksen rooli ei ole olla niin kuin mikään oikotie, vaan tuki. Ja oikein käytettynä eihän se vähennä mitään potilaan aktiivista roolia, vaan se mahdollistaa sen. No, kun me siirrytään sit mittareista käytännön hoitoon, niin vastaan tulee usein tämmöinen kliininen realismi. Eli hyvä hoito on usein kompromissi. Meillä on täydellisiä ratkaisuja harvoin. Ja harvalla tyypin 2 diabetesta sairastavalla elämä on sellaisessa tilanteessa, että kaikki hoitosuositukset olisi mahdollista toteuttaa yhtä aikaa ja vielä pitkäjänteisesti. Ja siksi nämä hoidon tavoitteet rakentuu useinkin askel kerrallaan. Että tässä meidän kliinisessä arjessa pienet parannukset merkitsee paljon. Eli vaikka yhden lääkityksen säätäminen tai yhden kuormittavan tekijän keventyminen tai yhden hoitotavoitteen selkeytyminenkin, niin se voi parantaa sen potilaan vointia enemmän kuin mikään suuri, mutta epärealistinen kokonaisuus. Ja tyypin 2 diabetes kun se ei ole mikään irrallinen sairaus, se on osa sitä potilaan arkea.
Se on osa sitä potilaan työtä, perhettä, jaksamista ja usein myöskin niitä muita sairauksia. Ja se hoito toimii vain, niin kuin jos se mahtuu tähän kokonaisuuteen. Eli kliininen realismi ei tarkoita mistään tavoitteista luopumista, vaan sellaisten tavoitteiden asettamista, jotka on siihen potilaan elämään, siihen arkeen mahdollisia. Eli se tarkoittaa viisaita ja inhimillistä, tai se tarkoittaa viisasta ja inhimillistä ja kestävää hoitoa. No mitä tämä tarkoittaa sitten meille vastaanottotyössä? Että kaikki mitä nyt tähän asti ollaan käsitelty, niin se väistämättä ehkä herättää sellaisen kysymyksen, että mitä tämä tarkoittaa. Suurin muutos ehkä liittyy tässä niin kuin siihen meidän ajattelutapaan. Että jos tyypin 2 diabetes ja siihen liittyvä lihavuus nähdään muuna kuin pelkkinä valintoina tai motivaatiokysymyksenä, niin myös tapa puhua potilaan kanssa muuttuu. Että jos me esitetään vähemmän kysymyksiä tyylin miksi et, kun nehän kuulostaa helposti syyttäviltä, että vaikka tarkoitus olisikin meillä hyvä ja ne olettaa, että se ratkaisu olisi ollut niin kuin sen potilaan ulottuvilla. Mutta mitä jos me esitettäisikin enemmän kysymyksiä, että mikä tekee tästä vaikeaa, niin tämä jo siirtää sen keskustelun sieltä epäonnistumisesta esteisiin ja tuo sen arjen näkyväksi. Ja samalla on ehkä hyvä sanoa ääneen, ettei hoito ole mikään moraalinen arvio. Että tyypin 2 diabeteksen hoito ei mittaa sitä potilaan arvoa, sitä tahdonvoimaa tai sitä, että onko hän onnistunut ihmisenä. Ja tämän näkökulman myötä myöskin tavoitteet muuttuu realistisimmiksi. Että se täydellisyys ei ole se toimiva hoitotavoite. Että tavoitteena olisi se arki, jossa se hoito mahtuu siihen potilaan elämään. Ja sitä on mahdollista jatkaa myöskin pitkällä aikavälillä. Niin näin se meidän ammattilaistenkin työ muuttuu. Et se ei ole sitä jatkuvaa korjaamista tai muistuttamista, vaan se olisi yhteistyössä, jossa me molemmat, me ammattilaiset sekä se potilas voisi onnistua. No tämän kaiken valossa on vaikea ajatella, että tyypin 2 diabetes ja lihavuus olisi ensisijaisesti tahdon puutetta. Usein ne näyttäytyy pikemminkin siinä kehon yrityksenä sopeutua siihen ympäristöön, jossa se energia on jatkuvasti saatavilla, stressi on pysyvää, uni jää helposti katkonaiseksi ja nämä arjen vaatimukset on korkeita. Et keho ei tee vääriä valintoja pahantahtoisuuttaan. Se yrittää vaan sopeutua. Ja joskus nämä sopeutumismekanismit kuitenkin johtaa sairauksiin, joita me sitten hoidetaan. Ja tämä näkökulma ei poista sitä potilaan vastuuta, mutta se poistaa sen moraalisen painolastin. Ja se hoito siirtyy syyllistämisestä kohti ymmärtämistä. Ja ammattilaisille meille tämä on vapauttavaa, että tosiaan kun ei tarvitse korjata, vaan rakentaa se hoito sen potilaan kanssa, että se toimii siellä arjessa. Eli hyvä hoito ei synny siitä, että me vaaditaan enemmän, vaan siitä, että me ymmärretään paremmin. Kiitos, kun sain tulla tästä puhumaan. Me osataan hoitaa diabetesta, me tunnetaan lääkkeet, me tunnetaan suositukset, mutta joskus se tärkein hoitotoimenpide ei ole se annosten säätö, vaan se näkökulman säätö. Ja kun me ymmärretään biologia, me tunnistetaan nämä kuormitukset ja me jätetään se moraali pois siitä hoidosta ja annetaan potilaalle sitä tilaa onnistua, niin joskus se riittää muuttamaan sen koko hoitosuhteen suunnan. Kiitos. Tässä oli vielä mun lähteet. Joo, kiitos Karita. Ja tosiaan niin näistähän, jos sopii, niin nämä PDF-t, jos vaikka Karita laitat mulle, niin tulee tuonne meidän verkkosivuille sitten jakoon, niin sieltä voi sitten myös tuohon tulla. Eli todella inspiroiva puheenvuoro, mutta meillä on myös nyt aikaa ihan hyvin muutamalle kysymykselle tai kommentille. Ja varmasti paljon ajatuksia siihen omaan työhön ja siihen tosiaan, miten se
käytännössä varmasti meistä kaikki tietää sen, että on paljon tietoa ja tosi usein se turhauma myös kuuluu siinä, kun lähdetään antamaan sitä ohjausta, niin potilas sen puuskahtaa, että minä tiedän. Eli varmasti toi on tosi tärkeä toi sun havainto siitä, että tiedon puutteesta ei monestikaan ole kyse, mutta asioita ei tapahdu niin kuin voisi tapahtua. Joo, ja kun se on välillä turhauttavaa. Et kun potilas käy uudestaan ja uudestaan niin kuin vastaanotolla, me keskustellaan niitä samoista asioista, niin siinä herää semmoinen, niin kuin, että nyt ei niin kuin... Jäätykö mulla vai jäätykö Karitalla? Toivottavasti täältä päin ei tipahtanut. Tänne kuuluu ainakin ihan hyvin. Joo, ok. Hyvä. Joo, ok. Joo, mutta hei, tosiaan niin Karitallekin voi vielä kirjoittaa tuonne kommentteja ja paljon kiitoksia. Mä otan tällaisen, nyt kun tuossa pohdittiin, että miten vaikeaa on saada muuttumaan sitä arkea, niin mulla oli ihan tämmöinen lyhyt infopläjäys digihoitokokeiluista. Eli tiedän, että linjoilla on paljon ihan käytännön hoitajia, käytännön lääkäreitä ja vähän hoksutan, että onkohan tällä kertaa vielä meidän digikehittäjiä paikalla. Eli digihoitokokeilusta ihan lyhyesti. Eli digihoitokokeilu on STM-rahoittama mahdollisuus kokeilla digitaalisia applikaatioita eli erilaisia sovelluksia potilaiden ohjauksessa ja ohjauksen lisäksi niin kuin taudin seulonnassa. Eli sosiaali- ja terveysministeriön kehityshankkeesta on kyse ja DigiFinland sitä koordinoi. Eli kehitetään semmoista toimintamallia, jossa voisi digitaalisia hoitoja ottaa julkisissa hoitopoluissa käyttöön. Eli niin kuin tiedätte, niin lääkäri voi kirjoittaa kuntoutukseen lähetteen, lääkäri voi kirjoittaa reseptin, jolla saa apteekista lääkkeen Kela-korvattuna, mutta Suomessa ei ole mitään järjestelmää, missä yhteiskunta tukisi vaikka elintapaohjausapplikaatiota. Ja tosiaan niin tässä kokeilussa on käytössä 12 erilaista sovellusta ja ne on käynyt tämmöisen digiarvioinnin ja on tarkasteltu niiden potilasturvallisuutta, tietosuojaa, tietoturvaa ja tämä asia itse aikanaan Pirhalla yhtä tämmöistä digitaalista applikaatiota otettiin käyttöön, niin täytyy sanoa, että kun yksittäinen hyvinvointialue tekee tällaisen digiarvioinnin, niin se on aika kallista puuhaa, että tosi hienoa, että on leveämmät hartiat siihen ja arvioidaan käytettävyyttä potilaan ja ammattilaisen näkökulmasta ja tärkeää on, että tässä osallistuvat hyvinvointialueet, ammattilaiset ja potilaat, niin toivottavasti myöskin sit arvioi niitä tuotteita, mitä on käytössä. Ja tässä on DigiFinlandilla semmoinen sovelluskirjasto, joka on semmoinen tavallaan niin kuin listaus niistä palveluista ja sitten niin kuin, niiden soveltuvuudesta. Eli käytännössä niin kuin periaatteessa tämän vuoden alusta hyvinvointialueen ammattilaiset on voinut maksutta määrätä näitä sovelluksia potilaille. Ja tässä on isolla kirjaimilla mulla, että mikäli hyvinvointialue on kyseisen sovelluksen ottanut palveluvalikoimaan. Ja osoittamatta sormea yhtään mihinkään hyvinvointialueeseen, niin mun käsitykseni on, että on käynnistynyt erittäin hitaasti. Eli sosiaali- ja terveysministeriö on varannut tähän useamman miljoonan, mutta DigiFinlandin ja hyvinvointialueen digiloikka ei ole ollut mitenkään nopea. Miten se käyttöönotto sitten hyvinvointialueella edellyttää? Eli hyvinvointialue tekee DigiFinlandin kanssa yhteistyösopimuksen ja nimetään tämän digihoitokokeilun yhteyshenkilö. Käytännössä todennäköisesti joku digikehittäjä sieltä digihoitojen tilaamisen yhteyshenkilöksi. Tilaaminen on hyvinvointialueelle täysin ilmasta ja myös potilas saa sen sovelluksen veloitukset.
Eli tähän on varattu tähän kokeiluun varat, ja ne sopimukset voidaan tehdä sillä tavalla, että sieltä ei ole mikään carte blanche, että sitten tietyn päivämäärän, eli tämän vuoden jälkeen niin kuin laskut jäisi pyörimään. Ja sinne ohjeita ja koulutusmateriaaleja sitten DigiFinlandin sovelluskirjastoon on koottu kautta koottaan. Anteeksi, mun esitys hyppäsi jostain syystä. Ja tosiaan niin sitten kun joku ammattilainen haluaa, että hän haluaisi käyttää nyt tämän hyvinvointialueen käytössä olevia näitä laitteita, niin hän on yhteydessä sinne hyvinvointialueen yhteyshenkilöön, tai käytännössä tietysti esimies on yhteydessä, ja se ammattilainen lisätään sinne digihoitokokeilun niin kuin tavallaan käyttäjä- eli ammattilaisrekisteriin, jolloin hän pääsee sitä sovelluskirjastoa selaamaan ja pystyy sitten arvioimaan kunkin potilaan soveltuvuutta kullekin digihoitoon. Ja näistä digihoidoista voi tosiaan lukea digifinland.fi/digihoidot, ja sitten siellä on semmoinen alasivu kuin digihoitosovellukset, mutta digifinland.fi/digihoidot, niin löytyy lisätietoa. Ja tosiaan niin kokeilun aikana tietysti potilaalla pitää olla todettu sairaus tai sairauden ennaltaehkäisystä olla kysymys, ja pitää arvioida se yksilöllinen hoidon tarve, eli tarkoitus ei ole, että kaikille omille potilaille sitten ottaa sen tietyn sovelluksen käyttöön. Ja jos ajatellaan niin kuin diabetesta, niin siellä on ravitsemusohjaukseen liittyviä asioita, omahoidon kuormittavuuden vähentämisen keinoja, elintapamuutosta, erityisesti tyypin 2 diabeteslähtöisesti. Ja mä halusin ottaa tähän nyt listauksena nämä kaikki 12, niin tässä on tosiaan 12 toimijaa tai 12 erilaista sovelluskokonaisuutta, eli tämmöinen Kaiku Health-oireseuranta, sitten alaselän kipu ja AVH-jälkitilakuntoutus AIRE-platform, sitten tämmöinen INR-etämittaussovellus, Cardiosignal, joka on eteisvärinän varhaiseen tunnistuvaan liittyvä laite ja sovellus, Beat to Phone EKG, joka on yksikanavainen EKG-seuranta, joka toimii puhelimen kautta, eli voidaan vaikka etsiä sitä rytmihäiriötä. Diabetes-sovellusten ekosysteemi, jossa on mukana Sensotrend, Tervepäivä, digihoitopolku ja Balansio. Ja Tervepäivähän on diabeteksen painohallintaan. Ja sitten Sensotrend Connect yhteistyössä Metabaitin kanssa, jossa on diabeteksen seurantaa ja ravitsemuksen hoidon tehostamista. Sitten tämmöinen Sooma masennuksen hoitoon ja sitten raskauskomplikaatio KTG-seurantasovellus ja sitten pienet teot StopDia-hankkeestakin tuttu Bit Habit, elintapasairauksien pahenemisen ehkäisy, eli metabolinen oireyhtymä, esidiabetes. Ja tosiaan niin 12 sovellustusta, niin tässä on 10, ja sitten tosiaan niin kuin huomaatte, niin noissa muutamassa on useampi osatoimija. Ei ole tänään mahdollista käydä näitä tämän tarkemmin läpi, mutta että vinkkini on se, että mikäli ajattelet, että jotakin näistä osa-alueista haluaisit mahdollisesti hyödyntää, niin YVAV, eli kysäsepä omassa yksikössä, että onkohan teidän hyvinvointialueen digipellevelottomat niin huomannut tänne, onko hyvinvointialueella harkittu, että tulisiko joku näistä käyttöön. Onko kenties joku näistä jo otettu käyttöön, mutta teidän yksikkö ei ole saanut siitä tietoa. Niin tämmöinen ajankohtaisuutinen mulla oli tässä ajatuksena. Mä ajattelin alun perin, että ei maaliskuun alussa, tämä on kaikille niin tuttu asia, mutta kun kyselin tuolta DigiFinlandin päästä, niin tosiaan hyvin hidasta on ollut toi käyttöönotto. Mutta sitten hei, totta kai vielä, niin meillä on muutama minuutti aikaa, niin halusin tuoda tämän meidän Diabetesliiton tämän vuoden koulutuspaneelin teille tähän. Eli tässä on meidän live-koulutukset ja aikaan sidotut Teams-koulutukset.
Ja muutamana nostona, toi diabeetisen jalkasymposiumhan on vain joka toinen vuosi, ja sinne on jo yli 130 ilmoittautunutta, mutta vielä mahtuu mukaan. Ja sitten meillä on edelleen diabeteksen hoitajien koulutuksia, lääkäreiden ja hoitajien yhteisiä koulutuksia. Ja korostan sitä, että tiedän, että on tosi vaikea nykyään päästä koulutuksiin, mutta että myöskin meidän on tehtävä niitä päätöksiä siitä, että voidaanko koulutus järjestää, niin totta kai teidän aikataulujen kunnioittamiseksi, mutta myös, että voidaan pitää kustannukset kohtuullisena niin hyvissä ajoin. Eli jos olette halukkaita tulemaan, niin muistakaa anoa hyvissä ajoin niitä koulutuksia, että pääsette ajoissa ilmoittautumaan, koska sitten ne myöhäiset ilmoittautumiset niin saattaa tulla sitten tapahtuman järjestämisen kannalta liian myöhään. No, sitten tosiaan niin vielä meillä on verkkokoulutuksia, eli toi ihan diabeteksen hoidon ABC-peruskoulutus diabeteksen perusasioista ja sitten peukkupumpulle insuliinipumppuhoidon tämmöinen ABC-peruskokonaisuus. Ja ne löytyy meidän verkosta ja tosiaan niin peukkupumpulle on maksuton ja ABC:stä pieni osallistumismaksu on ja lisätiedot sieltä meidän verkkosivuilta, eli tervetuloa sinne tutustumaan. Ja sitten tosiaan, niin jos et vielä ole tilannut, todennäköisesti kun olet tänään mukana, niin olet mukana meidän ammattilaisverkostossa. Ja laita jo nyt sinne omaan kalenteriin noi seuraavat aamukahvit, eli 5.5. kello 8-9 ja 8.9. kello 8-9 ja sitten vielä joulukuun 8. päivä, niin vielä 3 ammattilaisaamukahvia tänä vuonna. Sinne joihinkin näistä on jo varauksia, että ihanaa kun olette kollegat huomannut, että meillä pääsee sitä omaa kiinnostuksen aihetta tuomaan esiin, mutta tosi matalalla kynnyksellä, niin olkaa myös aiheehdotuksista, aiheista, mitä haluaisitte kuulla meiltä yhteydessä ja myöskin yhteydessä, jos haluaisitte itse tulla pitämään esityksen, niin meillä on matalan kynnyksen platformi ja voi tulla myöskin semmoisen aihion kanssa. Meillä on ollut myös semmoisia, että ollaan yhdessä niin kuin sparrattu, että mitä ajattelette, miten tätä voisi tehdä, että ei tarvitse olla semmoinen niin sanotusti valmis lopputyö, vaan voi tulla niin kuin pohtimaan aiheita. Mutta mä kiitän teitä kaikkia. Meillä on minuutti aikaa, niin päästään ajoissa työn imuun. Kiitos teille ja jos teillä sattuu olemaan aikaa, niin tänään huomenta Suomessa on Arto Lukkarilla, joka on sairastanut 60 vuotta tyypin 1 diabetesta, sairastanut 2-vuotiaana. Mulla on ilo olla Arton kanssa keskustelemassa ja meidän ravitsemusterapeutti Eija Ruuskanen keskustelee mun kanssa sitten vielä pitkäaikaissairauksien elintapaohjauksesta. Kiitos teille kaikille osallistujille ja toivottavasti nähdään taas toukokuussa linjoilla. Kiitos.